Joulun perinteisiin kuuluvat tietysti Karjalan piirakat. Niitä meillä kotona leivottiin joka jouluksi ja tietysti muinakin juhlapäivinä. Perinne on siirtynyt aivan minun omaan perheeseeni ja lapsien kanssa leivomme yleensä piirakoita jouluksi. Emilia esimerkiksi on ollut leipomassa piirakoita jo 9-vuotiaasta lähtien. No niin, minäpäs kerron omista lapsuuden jouluista tai jouluaatosta oikeastaan. Se alkoi aina riisipuurolla aamulla ja puolen päivän maissa kuunneltiin sitten radiosta joulurauhan julistusta. Ja sitten olikin jo tämä jouluaterian vuoro ja isä muisti aina sanoa, että on äiti laittanut kystä kyllä. Joulupukkikin tuli siinä illan suussa ja ilta meni sitten leikkiessä uusilla leluilla ja pelatessa pelejä. Ja jouluaattona sai valvoa niin pitkään kuin halusi.